Vittu. Zombies. Liivatemmet. Ei vittu tuolla endermaneja. Vittu. Mistä tulee ääni? Onks pakko seurata siellä? No vittu. Vittu on tyhmää. Tuli se vitun päivä jo sieltä. Kuokaa zombit, tyhmä pylly. Kuokaa. It's on. It's Harry. Hey guys. Kuka se siellä on? Zombie. Ismo. Kuka toi on? Vittu. Ismo. Mulla on povi nähtävästi. Verkkoja. Spider-Man. Mitä vittu tuolla lauleskelee? Spider-Man. Spider-Man. Heittäkää verkkoja. Spider-Man. Nyt ei oteta kuolia. Ai, luut murtu. Ai. Vielä niinku kysellä. Kun sä sanot hänkin kysellä nyt sen kavereilta, kun sen niiden äidit on kanssa kuullut innostuneet. No tietenkin, kun ne on niin kalliita. Toi haisee. Heiti. Toi haisee. Kalima minä. Tu kohta on taas syö. Äiti, toi haisee. Joo. No tehdään sen, voi Suomen sitten vaikka jossain välissä ei sit soittaa, niin vaikka... Mut mä annan nää nyt tänään sulle kuitenkin, koska mä lähden jossain vaiheessa niin siskopojan tyttäreille. Se pääsee 3 tonnia varmaan siihen. Tää pitää nyt tehdä ihan ekana. Mä en tiedä miten vähän meidän numeroon tulee tänään, että voi jo eikä huomenna nähdään. Täällä on niin epähuonon näköistä. Joo. Ei tänne kannata muuttaa. Vitun zombit. Kohtekee... Wow. Mitä toikeas luuli tossa äsken esittävä? Joo, tänne ei kannata ihan ekana muuttaa.
räsyn näköinen paikka. On ihan huono. Turvasaarella. Joo. Ehkä nyt, no voi vitsi. Tännekin vois rakentaa sitten sellaisen hienon paikan. Vitsi jos. No mä tänne tuun ilman näitä. Kun mä teen videoa, niin mä kuitenkin täällä laitan tänne kasvamaan puita tänne. Hän vaikka tuolta noita. Sivuilta, mitä noita. Hei. No tossa. Tuohon toistohon. Tuohon. Tuohon. Nyt tulee pikkaista hiljaista hetkeä. Aivan ensimmäiseksi tehdään tällainen. No, täällä. Uusin tekit maailmassakin oli kaikkea tosi. Älkää välittäkö tosta äänestä. Joo, se voi olla tuossa kiinni on kerran luokkaa. Kyllä tästä tulee semmonen hieno pikkuinen talo. Miksi me tonkin nyt tonkin tosta? No siihen loppu puut. Pitäis varmaan mennä vielä ensi yöstä. Tänne noin häkkäilemään puuta. Joo, no yhtään mitään millä. On vähän. Tää lähtee lisää puuta, lisää. Tän pitää olla just tällainen vammanen Minecraft-maailma. No, kohta tää video käydään sit loppuun. Pitää katsoa tosta ajastimesta. Kyllä me varmaan yksi puu ehditään vielä hakata. No noin. No ei tarvikaan moitatella, mutta nyt varmaan täältä hakataan. Vitsi kun täältä. Kyllä mä ottaisin Frapsillakin video, jos se vaan meillä toimis. Mitäs mä teen Enter-näppäimellä Minecraftissa? En varmaan mitään. No. Varmaan tulee myöskin jossain vaiheessa loppuintro. Moi. Ei vielä. No. Moikka YouTube.